vähän organikkia, vähän lisää kopperia, karbonia, karbonia, karbonia. Moi, mä tulen taas tyhjentää mun hyviä taas. Jaha, se olikin ei solarpaneeli. Taas. Ei taas. Onks Atte täällä? Onks Atte täällä? Moi. Oltu sä lähellä. Miten niin moi? Eikö sä näe tätä? Tätä kasaa. Tätä kasvia. Niin nyt. Ei. Mä en näe kasvia. Matias, näetkö sä tän? Matias, onks sun tuukalle helvetin se kasvi? Joo. Mitä se nyt on? Hetkone. Niin se meni. Okei, okay. Siis tämä. Enna. Mati. Suuri just tollanen. Siis ihmisiä ei voi vetää tukka. Ei, mut ihmiset voi vetää. Hyvin näyttää toimivan toi käsivarsi. Mitä? Ja ei se ruumista pidäkki. Tässä on kyllä. Tässä on kuollut. Tässä on kuollut. No. Kaikki ne hyödylliset asiat. Ai niin, miksi tän yhden laitteen duration on muuten miinus 36 sekuntia? Hetkinen. Näitä vitsi. Tuntuu vaan mieleen, että miksi on miinus 36 sekuntia? Hetken, miksi meille tuli BFP? Ah niin, alternate pronouns. On se, ne menee BFP. Ei menekään. Nyt se on miinus 3 kaksosti. Mä oon tullut oudompi ja oudompi. Käynnistä jo. Ei. No, sä fiksasit sen. No. Sitten. Mihin se vie? Mene. En mä tiedä. Sitten mitäs ton ylös? Mikä taas? Eli hyppää tähän seinän sisälle. Hyppää tänne seinän sisälle. Itse mä osun tuohon kattoon koko ajan. Ei hyvä. Tekel testi. Väärä nappi. Tänne ei pidä mennä. Mitä? Mitä mun viitalle tapahtuu? Näetkö sä tän? Riittäis kyllä siihen. Mennään optimaalisimpaan spottiin wishejen kannalta. En mä koskaan niitä, mä wishaan siinä, missä mua huvittaa wishata. Eiks tää on hyvä paikka? Oo. Random ukkospilvi. Let's see, mun pitää hankkii wishit. Joo, siitä niin, 281. Ja sit wishejä. Hei, kato viis täältä. Hei, mä toimin. Huomaan. Gross. Hei, kato se on. Siin se onkin. Hei, kato, sulla on mun tuuri nyt. Nää, jos mä saan seuraavalla kymmenellä myös se viis tähtistä, niin mulla ei oo sun tuuri. Kuitenkin tässä on toinen. Ei, mutta se on lainsuus. Ei olisi eka muuten tuplapullini. Hetkinen, mitäs pirua täällä tapahtuu? Mitä? Ei,
What? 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 Veikkaa se kyllä toisinpäin. Mikä pöllö sä olet? Mitä? Mä pysyinkin paikallani. Noni, no, no, no niin. Mä löysin tää. Yes! Se lentää. Mulla on kyllä musiikkia, kun mä en oo vaan käynyt ostamassa sitä. Paris tunnia. Meidän tiimi on tossa tunnattu. Yhteen Victorin juttuun. Täällä on random pyörivä juttu. Joka tekee damagea. Victori ulte. Urko tekee enää ultensa missässä. Siinä on parissa tunnattu kaveri. Okei, oletko sä wiffas on kaikki abiliteet, niin sä pystyt voittamaan tää? Ei mun pitänyt tehdä näin, mutta... Taitti loppu jo. Mitä? Ai säkin kuulit jotain erittäin outoa hurinaa. Mitä sä tukalat? Meidän shipis. Kato yläks näin. Mä olin skyboxissa. Musta jotenkin tuntuu, että me ei edetä. Mitä jos mentäis vaan siihen rantaan? Ei, ei, tää toimii, tää toimii, tää toimii! Kaks harppuuna käyttö! Ai... Ei. Vedä, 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 vedä! No niin, mitä mä sanoin? Oh, hell. Nice! Ilman reikiä. Mistä tää vesi tuli? Täällä ei ollut reiki. Totta oli aina tossa. Joo, täältähän me päästään. Mä vedänkin. Miks musta tuntuu, että me oltiin ilmassa hetki sitten? Me tullaan yli. Nytte. Mitä uppoaa? Mitäs Scuttleship tehtiin? Ani täältä. My crew ja sieltä Scuttleship. Minä tää uppoaa? Tää vaan paljon reikki, mennä mä korjaan. Hei, teiks sä Scuttleshipin? Mä pystyn korjaamaan vaan sitä. Tää meidän alakerta on kyllä aika hieno paikka. Mitä siellä on? Ei käynyt mitään.
Tässä katuship ei tehnyt mitään. Okei, poltetaan tää sitten. Mitä on tätä aikaa? Kysy tässä. Tänny. Tässä. Ei. Mä voin sinä käyttää tätä. Ei, ei, minne mä jouduin? Missä sä oot? Mä vaan katon. Mitä? Mihin sä katosit? Jos mä näen sut jossain avaruudessa hetken päästä, niin... Apme, mi... Okei, tota... Haluaisin sen Cannonball Crate. Meidän Fruit Crate on maan alla. Se uppos sinne. Mitä? Hetkinen. Täällä tapahtuu jotain. Maa pakoon! Miten sä meet päin jotain? Vettä. Se on aika pahasti. No olen ne kuumakalleen näkee. Kato niitten nopeutta. Ihan mummoja. Ihan mummoja. Ihan mummoja. Saatana meidän kumivedet toimii viikinkiläisellä voimalla. Mä tietysti käännä purjeet. Joo, käännetään tällä hetkellä. Meillä on pysäyttämätön voima. Ja kun mä saan tarpeeksi nopeutta, niin meitä ei voi pysäyttää. Vittu, ne tulee selkeä veri. Nopeeksi. Soudan nyt vittu! Voi vittu, kevri tulee sieltä. Voi vittu. Mä en muuten noista ylitrippina vai? Mikä megalodoni muuten? Kimson! Tumma. Tulee punainen! Jaiii! Miks se on luottorivene? Mitä? Hei, mitä sä teet? Kuka sä oot? Täällä on jotain asiaa meille. Mitä sä menet sen päälle? Fuck you! Me alkaa tätä viekalla! Törmätään tohon merchantti. Kaikki on fine. Hän tekee. Häh? Mä en halua kävellä lankulta nyt. Hei. Ai tuuks auttamaan, tuukka mä tän äijän kanssa? Joo. Ollaan roppa ankkuri. Mä oon se suu sisällä. Me hajotettiin Megis, selvä. No hei, mä saan ainakin haulikko sammuksia. Ei mulla haulikkoa käytössä. No, onks sulla joku ja suotaan Megis lentää! Rämspi. Mä oon se kuoli. Meidän laiva! Pelastakaa laiva! Ei mä lähde se lensi tuonne toiseen päähän mappiin. Also, mä lennän. Mihin se lennäs? Se on tuolla game room. Ei oo vaan nostamassa, että takapurja on jo ylhäällä. Dopulle purjekki on pretty much ylhäällä. Joo, tässä tätä kestää vielä. Tuolta on käännös. No missä tai... se portti? Sen taituli on vieläkin Death Defier. No, koska vaihtanut sitä, ei mulla mitään parempaa. Kato tota Reaper Emissary Legend Reward taituli niin kuin mä. Ihan vitun paskoja. Miten niin, kuuntelen nyt se Master of Splint. Mitä? Mä mihin meidän paatti lähtee? Nyt keulitaan pojat. Puressa vaarassa keskellä pientä saarta. Hän ei mitenkään pääse sieltä pois isommalle saarelle. Joo, mä tarvitsin täytyy pitää skallon kuskaa ja... Meidän täytyy mennä hakemaan sen kallon. Sitä paatti. Meidän täytyy hakemaan sen kallon. Eihän... Me tulemme hakemaan kallon.
Musta tuntuu, että ne rommipulot menee paskaks. Help, mä oon meidän food barreli sisällä. Ota se French pois sieltä. En mä pysty, mä en näe sitä täällä. Mä oon meidän seinän sisällä. Tässä on samassa paikassa, missä se on French. No melkein, mut en mä löydä sitä. Mitä tapahtuu? Mä tipun toiseen päähän meidän shippiä. Mä pääsen kyytiin. Mä varten sun ei tarvitse kääntää shippiä. Mä pääsen sinne seinän sisään ilman, että sä koet... KÄÄÄ! Nyt se ei oo siinä. Mitä ikinä tossa tapahtuikaan? Et oo chesti. Se kumi menee. Se on tuha. Pakki päällä. Tuukka se chesti sää kyllähän pois. Se mun pitikin hakea. Se oli mun päämäärä. Niin sanotusti. Nää haamut jää tähän koko ajan alle, niin ne vaan lähtee pois. On peli. Pääsin tänne kerran jo. Päästä mut uudestaan sinne. Mä toivon vaan. Mä näin sen Chest of Rage'in reunan. Tuukka, mä toin sulle puuta. Tonne. Yes. Mulla on kohtuus reijässä. Onks sulla storage-kreitti, että mä voisin tuoda tämän melkein 50 puuta sinne? Mistä nää liitsit sain? On täällä sitä apua! Mikä? Tää mahtuu tähän reikään. Mihin sä oot pieny meihän? En mä tiiä. Miten mä päädyin mastoon? Okei, eli tuolla jossain. Mä plänttään se tähän hatchin päälle. Big brain. Ei mut... Hetkinen, miten me feilottiin se? Rasmus! Se hatchin. Rasmus! Tän seinän takana ei oo mitään sähköstä. Se on varmaan turvallista mennä. Hallo, onks siellä joku? Mitä? Siellä oli. Ja Tatshank voi ampua mut ilman, että mä näen mitä. Tuukka, mitä pirua? Mä vaan headshottasin jonkun, kun mä tuhosin ikkunaa.